Tervetuloa webinaariin, missä esitellään Vertex PD 2024 ohjelman uusinta versiota tästä tutusta tehokkaasta rakennussuunnitteluohjelmistostamme. Kerromme tässä webinaarissa niin pääsisi isoimmista muutoksista, uusista ominaisuuksista ja parannuksista, jotka on pian teidänkin saatavilla uuden version myötä. Uudet ominaisuudet parantavat ja auttavat suunnitteluprosessin työn kulkua ja yhteistyötä muiden suunnittelun osapuolien kanssa. IFC4 yhteensopivuus parantaa tiedonsiirtoa eri tiimien ja suunnitteluosapuolien välillä. Voit nyt viedä malleja toisiin PIM-ohjelmiin entistä paremmin. Nyt meillä sitten on IFC4-tuki sekä tuontiin että nyt sitten myös vientiin. 3D-kuormauskaaviolla tai ominaisuudella tai kollitusominaisuudella, miten sitä halutaan kutsua, niin mahdollistaa kuljetusten suunnittelua. Nyt siellä on 3D-työkalut suunnitella visuaalisesti noita kolleja. Tällä tavalla voit tehostaa logistiikkaa tehtaan ja työmaan välillä. Monelle voi olla tuttu tämmöinen termi kuin PCF, Building Collaboration Format. Meillä on nyt siihen myöskin tuki ja se helpottaa kommunikointia ja saamatonta tietojen vaihtoa eri sidosryhmien välillä suunnitteluprosessissa. Kerromme myös lyhyesti, esittelemme tuon Vertex Syncin. Se on uusi pilvipalvelu, joka julkaistaan keväällä 2024. Tämä Sync mahdollistaa projektin turvallisen tallentamisen hallinnan verkossa sekä yhteistyön tekemisen tiimien jäsenten kanssa mistä tahansa. Työskentely on mahdollista mistä tahansa ja niin myös tiedon jakaminen organisaation sisällä on helppoa. Tässä webinaarissa me keskitymme Vertex PD 2024 uusiin ominaisuuksiin ja niitä esitellään teille niin ennalta tehtyjen videoiden avulla. Webinaarissa esittelijänä on Kimmo Honkanen. Huomenta kaikille. Ja mun nimi on Jukka Haho, olen tässä webinaarin isäntänä ja kysymyksiä on sitten myös vastaamassa Petri Molkkari. Huomenta. Ja webinaarin aikana voitte jättää tuonne kysymyslaatikkoon kysymyksiä. Sitten lopussa me katsotaan, mitä sinne on tullut ja vastataan niihin kysymyksiin. Kiitos, että olette mukana tänään ja eiköhän aloiteta. Ole hyvä, Kimmo. Kiitos. Otetaan tuo kamera tuosta pois. Joo. Eli ensin katsotaan tuossa vähän terminologian muutoksia, mitä on tehty. Ja uutta rakennusselainta. Sitten meillä on nuo IFC-parannukset ja tosiaan niin kuin Jukka sanoi, niin IFC4-vientituki, eli IFC4-tuki vientimahdollisuus on nyt olemassa. Sitten on PCF:stä video, kollitusohjelmasta ja sitten on kerätty muutamia tärkeimpiä rakennetyökaluparannuksia tuohon yhteen videoon ja sitten on synkki pilvipalvelusta ja sitten on nuo kommentit. Lähdetäänpä kurkkaamaan niitä videoita. Takaapas hyvä asento siellä. Vertex PD30-versiosta alkaen projekti on rakennus. Muita terminologiamuutoksia on tallennuksen revision käsitteistön yksinkertaistaminen. Tallennus on paikallinen, revisio on joko synkissä tai designstreamissä oleva rakennuksen versio. Kurkataanpa uudistettua rakennusselainta. Avaa rakennusvalikosta, päästään katsomaan rakennuksia. Nyt on saatavilla esikatselukuva, jota on myös helppo säätää asetusvalikosta. Voidaan muuttaa esikatselukuvan kokoa, jolloin muutos on heti käytettävissä.
Voidaan myös ottaa esikatselukuva pois, jolloin tuo tieto-osio on edelleen tuossa näkyvissä. Laitetaanpa esikatselukuva näkyviin ja tieto-osuus pois. Nähdään ainoastaan esikatselukuva. Lisäksi voit muokata selaimessa näkyviä kenttiä. Voit piilottaa niitä. Noin. Jolloin olemassa olevat valitut kentät näkyvät. ID-kenttää ei voi poistaa. Näytä kaikki valinnan takaa, löytyy loputkin projektin tietokannassa. Anteeksi, rakennustietokannassa olevat kentät. Laitetaan vaikka template tuolta näkyviin. Se siellä reunassa näyttää olevan. Valitaanpa päämalli. Nyt tuossa vasemmassa alanurkassa näytetään myös mahdolliseen rakennukseen liittyvät alimallit ja niiden määrät. Klikkaamalla tuota mallikohtaa näet, mitkä alimallit liittyvät tuohon kyseiseen rakennukseen. Lisäksi suosikkeihin voit laittaa haluamasi rakennuksen, jonka kanssa pääosin työskentelet. Lisäksi voit avata tallennuksia, muokata tietokorttia ja poistaa rakennuksen suoraan selaimesta. Ja sitten katsotaan noita IFC-parannuksia seuraavaksi. Vertex PD 2024 IFC-parannukset. PD 2024 versiossa on nyt täysi tuki IFC4 vientitoiminnolla. Edellisessä versiossahan tuki tehtiin IFC4 tuonti objekteille. Tiedostovalikosta löydät IFC vientitoiminnon. Ykkössivulla voit valita objekteja, minkä mukaan vienti tehdään, tai kerroksia. Kakkossivulta löytyy, minne IFC-tiedosto tehdään oletuksena. Se tehdään rakennuksen alle. Voit myös kustomoida halutun paikan. Voit viedä IFC4 tai IFC4x3 muodossa. Kolmossivulta voit määrittää, miten oriko sijoittuu tontin koordinaatteihin nähden. Sitä helpottamaan on tehty omat esikatselukuvat. Viedäänpä malli IFC:ksi. IFC:n vientiä on myös nopeutettu. Dokumenttiselaimesta löydät helposti tekemäsi IFC-tiedostot, josta voit avata IFC:n määrittelemääsi katseluohjelmaan.
Voit myös valita mallista objektit ja tämän jälkeen hiiren oikealta löytyy vienti IFC:ksi. Avautuu sama ikkuna, dialogi, mutta tässä tapauksessa objektien valinta on lukittu, koska me tehdään vain valituista, nimetään se erillä tiedostonimellä. Ja dokumenttiselaimesta löytyy näppärästi tehdyt IFC:t. Sieltä nähdään myös ominaisuudesta, mihinkä muotoon tuo tehtiin ja millä versiolla. Avataanpa IFC. Tässä tapauksessa oli vain haluttu viedä seinäkerrokset. Vientiasetukset tallentuvat rakennukseen. Voit viedä uudestaan, jos haluatkin muuttaa kyseisiä vientioletuksia. ID-tuki on nyt myös saatavilla, aina kun löydät hiiren kakkosnäppäimen objektien valinnan takaa tuon GUID and Author valinnan. Sieltä löytyy ID kokonaisuudessaan ja IFC GUID pakattuna. Tätä voidaan hyödyntää, kun etsitään objekteja IFC-mallista. Nyt on myös mahdollista PD 2024 -versiossa tehdä alimalleista, jotka ovat päämallissa, erilliset omat IFC-mallit. Tässä tapauksessa minulla on 6 erillistä alimallia, joita on käytetty useammassa rakennuksessa. Tehdäänpä vienti. Kakkossivulta löytyy vie erilliset alimallit omiksi tiedostoikseen. Otetaanpa tuo maasto pois. Sitä ei näissä tiedostomuunnoksissa tarvita. Nyt ne on tehty. Katsotaanpa, mitä löytyy. Eli dokumenttiselaimesta löydät tekemäsi IFC-tiedostot. Tässä tapauksessa siellä on päämallista tehty ja erilliset alimalleista tehdyt IFC-tiedostot. Avataanpa päämalli. Siellä se on, kokonaisuus, IFC:nä. Otanpa siitä vielä alimallista tehty IFC-tiedosto auki.
IFC-tuontia on myös, ja IFC:n käsittelyä on parannettu. Tuodaanpa IFC-malliin, anteeksi rakennukseen. Valitaan tuotu haluttu IFC-faili. Dialogi on uudistettu myös tässä tuonnissa. Ykkössivulta löytyy objektien valinnat ja määritykset. Kakkossivulta, kuinka haluat IFC:n orikon sijoittuvan vertexin orikoon taikka tonttiin. Tässä tuotu IFC-malli. Filtteroidaanpa hieman tuotuja objekteja. Valitaan ainoastaan IFC-seinät. Nyt voit objekteille asettaa myös näkyvyyden toiseen kuvamallipariin. Tässä esimerkissä hyödynnämme arkkitehtimalliin tuotua IFC:tä myös rakennepuolella. Seiniobjektien näkyvyys laitettiin myös rakennemalliin. Näin meidän ei tarvitse tuoda uudestaan samaa IFC-mallia rakennepuolella. Pystymme hyödyntämään yhtä tuotua IFC-mallia. IFC:n käsittelyä on myös tuotu lähemmäksi käyttäjää. Hiiren oikea näppäimellä löydät IFC-mallin, josta voit valita kaikki objektit. Ei tarvitse mennä tuonne mallipuuhun. Ja myös objektien ominaisuudet löytyvät täältä. Anteeksi, mallin ominaisuudet löytyvät täältä. Millä se on tuotu, millä versiolla se on tuotu sisään ja mikä on lähde mallin alkuperä. Pystyt myös muokkaamaan, poistamaan objekteja valitsemalla tuon mahdollistat. Tässä tapauksessa poistetaan muutamia objekteja. Eli voit siis siivota IFC-mallia omien tarpeidesi mukaan. Tämän jälkeen poistetaan poistomahdollisuus, ominaisuudet valikon takaa. Pistäänpä kaikki suodattimet objektit päälle. Koitetaanpa poistaa. Se ei olekaan enää mahdollista. Voit myös siirtää IFC-mallia. Siinä oli muutama IFC-parannus lisää, niitä sitten siellä mitä uutta sivuilla. Katsotaanpa PCF. Vertex PD 2024 versiossa on nyt PCF-tuki. Se on tietomuoto, jolla voidaan standardoidun formaatin mukaan kommunikoida eri rakennusprojektien hankkeessa mukana olevien kanssa.
Katsotaanpa hieman. Arkisto välilehdeltä löydät IFC PCF työkalun. Tehdäänpä uusi tiedosto. Annetaan nimi. Näin. Nimi ilmestyy dialogin yläpalkkiin. Laitetaan uusi asia. Tässä tapauksessa kysellään katon värin vaihtoa. Määritellään nuo tietyt asiat tämän dialogin kautta. Voit lisätä näkymiä. Valitset objektit ja painat näppäimeltä V. Kyseinen näkymä muodostuu tuohon keskiikkunaan. Voit myös tehdä kyseisen näkymän havain valituista objekteista vastaavalla tavalla ja hyväksyntä V:n kautta. Nähdään, että nyt meillä on kaksi eri näkymää, joita voit tuossa selata. Alalohkossa pystyt antamaan lisäkommentteja. Pyydetäänpä vastausta mahdollisimman pian, niin päästään projektissa eteenpäin. Ja muodostetaan, oletuksena tuo menee rakennuksen alle, PCF:n. Jos halutaan muokata, voidaan lukea uudestaan ja nähdään, mitä halutaan täydentää ja voidaan myös lisätä asioita ja muokata. Katsotaanpa, kuinka tuo PCF-tiedosto saadaan näkyville viewerissä. Tässä on käytössä SolibriViewer. Valitaanpa Communication-välilehti. Sieltä tuo New Presentation ja tuonti PCF:stä. Valitaan tuo juuri äsken tehty PCF-tiedosto kyseisen buildingin alta ja luetaan sisään. Täällä nuo näkymät näkyvät vastaavalla tavalla ja kommentointi voidaan tehdä suoraan tähän kommunikaatiolehdelle. Ollaanpa sitä mieltä, että tuo punainen on ihan hyvä. Ja ollaan ratkaistu tehtävä. Ja tehdäänpä täältä reportin kautta tässä viewerissä vastaus tuohon kysymykseen ja näin ollen tehdään uusi PCF-tiedosto. Katsotaanpa, kuinka se saadaan luettua sitten PD:hen tuo vastaus kyseiseen tiedostoon. Olisi voitu myös käyttää samaa failia. Avataan
tiedosto, missä se ikinä onkaan. Tässä tapauksessa olin tallentanut sen tuon buildingin alle. Katsotaanpa kyseinen tieto. Täällähän se näkyy. Okei. Punainen on ok. Homma selvä. Pääsin jatkamaan töitä ja muutan tuon katon punaiseksi. Tuo PCF-tuki tulee, jos on IFC-optio, niin se on silloin saatavilla tuossa 30-versiossa. Katsotaanpa tuota kollituskehitystä. 3D-kuormauskaaviotyökalua. Vertex PD 2024 versiossa on nyt mukana 3D-kuormauskaavioiden teko. Ehkä voitaisiin tutummin puhua elementtien kollittamisesta. Tulosteet välilehdeltä löytyy 3D-kuormauskaavioiden teko. Kurkataanpa ensiksi pinojen asetuksia. Täällä voit määrittää haluamasi näkymän, kun muokkaat kolleja. Usean kollin näkymässä. Voit myös määrittää, että paneelit päivittyvät automaattisesti. Minkälainen näkymä on saatavilla, onko se, mutta suosittelen tuota laatikkonäkymää. On myös mahdollista määrittää, mikä on pinoamisjärjestys. Tässä esimerkissä se on elementin alueen pinta-alan mukainen. Kun elementtikuvat on tehty, on mahdollista tehdä kollituksia. Voit valita kaikki tai tyhjentää kaikki valinnat ja järjestellä haluamallesi tavalla eri kenttien mukaan, mitä olet kollittamassa. Käytän sanaa kollitus. Valitaanpa pohjakerroksen elementit ja mennään katsomaan, miten löydetään oikea kolli kirjastosta. Oletuskirjastossa on olemassa valintoja, joita voit vaihtaa. Voit myös tallentaa kirjaston omia. Tässä kohtaa käytetään, että kollin koko muuttuu elementtien mukaan. Voit myös käyttää tuota ilman valintaa, jolloin käytössä on juuri kyseisen kollin mitat. Voit kopioida edellisestä tai haluamastasi kollista arvot ja käyttää sitä seuraavassa valinnassa. Eli pystyt tavallaan tekemään väliaikaisia kollikokoja, kun teet. Kollitusta helpottamaan on tehty merkkaustyökalun tuki. Kerroksittain, tyypeittäin tai kolleittain. Pystyt valitsemaan haluamasi oletusvärit helposti kullekin eri merkkausvalinnalle. Tässä näytetään kerroksittain kollitetut kyseiset juuri kollitetut elementit.
Sama näkymä on täällä muokkaus näkymässä. Näette, että väritys vastaa rakennemallissa olevien elementtien väritystä, joka helpottaa suunnittelua. Poistetaanpa yksi elementti kollista 2. Merkkaustyökalussa on myös mahdollisuus katsoa kollittamattomat elementit. Esimerkissä kyseinen väri on punainen. Kaikki ei ollut vielä kollitettu, mutta tuo poistettu elementti tuolla alakerrassa on nyt merkattu punaisella. Eli E1 elementti. Helpottaa suunnittelua, kun kollitetaan, nähdään, että saadaan kaikki paketteihin mukaan. Tässä on kyseinen kohde esikollitettu valmiiksi. Kollin ympärillä näkyy tuollainen tilavaraus. Se on vihreä, jos menee sisällön perusteella tuo kollin koko. Jos se on sininen, on käytetty standardi kollin kokoa. Voit siirtää elementtejä kollissa valitsemalla yhden tai useamman elementin ja siirrä painikke hiiren oikealta. Voit myös käyttää kahvoja. Tässä valittiin ylempi elementti ja kahva ja alemmasta elementistä kahva, jonka mukaan kahvat laitetaan toistensa pariksi ja päivitetään kollin koko. Voit myös pyörittää nuoli- ja kiertopainikkeilla elementtiä ja siirtää sen avulla. Tässä tapauksessa laitetaan F6 päälle. Kun klikkaat elementtiä, näet myös perusparametrit kyseisestä elementistä. Ei tarvitse mitata erikseen, minkä kokoinen elementti on kyseessä. Voit vaihtaa esitystapaa kerroksiin, jolloin näet muodon paremmin. Otetaanpa tuo merkkaus pois. Eli jos on aukkoja sun muuta ja myös osanäkymällä on mahdollista katsoa. Suosittelen näitä kahta ensimmäistä vaihtoehtoa. Voit muuttaa myös yksittäisen kollin näkymää
Tässä kyseessä on ristikot. Asetetaan ristikoille pelkästään kerroksellinen näkymä. Jolloin kyseinen on helpommin havaittavissa mallikohtaisessa näkymässä. Merkkauksella voidaan tarkistaa, että kaikki on kunnossa. Voit myös lisätä tilavarauksen erilaisia lisämateriaaleja varten. Lisätäänpä vaikkapa profiileja, irtoprofiileja varten tilavaraus kolliin numero 8. Kun kollitus on valmis, voimme tehdä kuvat. Kirjastossa on tietyt valinnat, jonka perusteella voit tehdä kollikuvat paketeista. Sisältää tärkeimmät tiedot, mikä on kollin numero, mikä on kollin sisältö ja peruskollin tiedot ja painot löytyvät myös samasta piirustuksesta. Kyseiset piirustukset löytyvät helposti dokumenttiselaimesta. Lisäksi voit tehdä Excel-raportit kolleista, jolloin saat perustiedot painoineen kollitetuista elementeistä kolleineen. Toinen raportti kollien yksityiskohtaisempi sisältö. Siinä oli kollituksesta. Kurkataanpa sitten muita ominaisuuksia seuraavaksi. Kurkataanpa muita PD30-version uusia ominaisuuksia. Vaakarakenteilla on nyt mahdollista valita mallissa olevalta rakenteelta rakennekerrokset. Painetaan poiminnappia, osoitetaan vaakarakenne, jolloin monimuotoinenkin vaakarakennekerros saadaan laitettua samanlaiseksi kuin joku muu kyseisessä mallissa. Elementtisuunnittelu on tullut mahdollisuus laittaa halutulle kerrokselle kaikille osille irto-osa tietous. Piilotetaanpa muut. Valitaan tuosta ainoastaan osat näkyviin. Tässä esimerkiksi on tuo koolauskerros. Katsotaanpa sen rakennetyökalu. Jos tämä on vanha projekti, joudut lukemaan puuttuvat kentät kirjastosta. Näette, että asennuskenttä aktivoitui. Tämä hoidetaan custom-päivityksen yhteydessä ympäristöihin automaattisesti. Laitetaan irto-osa kyseisen kerroksen vaakakoolauksille
ja generoidaan osat. Merkkauksella nähdään helposti, mitkä ovat irto-osia. Vaihdetaanpa väriä vaikka siniseksi. Eristeen lisäys on monesti hyvä tehdä, kun tolpitus on kunnossa. Kopioidaanpa tuosta yksi tolppa. Laitetaan se tuohon viereen. Nyt tuo eristeen lisäys on tuotu hiiren oikean näppäimen taakse. Valitaan kerros suoraan lisää eristen rakenteeseen. Valitaan haluttu rakenne. Tässä tapauksessa käytetään vaikka 100 milliä. Nähdään, että eriste saatiin helposti lisättyä, eikä tarvinnut mennä ripponin kautta lisää eriste ja sitä kautta valitsemaan kyseistä toimintoa. Se löytyy näppärästi nyt tuosta hiiren oikean takaa lisää eriste rakenteeseen. Mennäänpä kurkkaamaan layouttia. Nyt on mahdollista määrittää pohjakuva näkymään myös seinäelementin ala- ja yläpinnan korkeudet päärungolta. Valitaan kyseiset elementit ja laitetaan lisää kuvaus, jonka jälkeen nähdään, mitkä ovat tuon kyseisen elementin ala- ja yläkorkeudet. Yleiseen seinälevytykseen on nyt tullut umpeen levytys. Yleisen levytystyökalun etuja on se, että sen voi generoida ilman, että tolpitusta generoidaan uudestaan. Kolmossivulta löytyy levytysumpeen toiminto. Ei kohdisteta levyjä. Laitetaan tässä tapauksessa pystyyn levytys ja käytetään tuota levykokoa. Lisätäänpä osat. Lopputulos myötäilee valintoja. Niitä voi helposti muuttaa. Limitystä ei laiteta. Koitetaanpa uudelleen. Näette, että levytyksen voi generoida tosiaan itsenäisesti. Tolpitus pysyy ennallaan. Toinen uutuus on aukot reikinä. Eli levytys lisätään umpeen levytyksenä, mutta reijitys silti tulee. Luukun tai läpiviennin voi nyt myös lisätä 2D-puolella. Kyseinen ominaisuus on vanha tuttu, mutta löytyy nyt rungon varustelupuolelta. Valitaanpa läpivienti. Osoitetaan elementti, jolloin nähdään, mikä on tuon läpiviennin korkeusasema. Asetetaan se paikoilleen ja generoidaan osat. Lopputulos näyttää tältä. Voit toki muokata kokoa. Tehdään tästä hieman leveämpi ja siirrytään oikealle kohdalle, vaikka tässä tapauksessa tuon levyn keskelle. Generoidaan osat uudestaan. Nyt on mahdollista myös näyttää 3D-osien, levyjen ja profiilien värit elementtikuvissa. Otetaanpa taas elementti tuosta esiin. Ja otetaanpa sieltä vaikka runko-osa ja levytys näkyviin.
Jos halutaan muuttaa, tämähän voidaan tehdä myös dataliikkaan. Laitetaanpa tuonne vihreä puu. Tehdään pieni muutos levykirjastoon. Materiaalit, levyt, kipsilevyt valitaan tuolta. Nuo kipsit kopioidaan uuteen webinaarikirjastoon. Muutetaan sisältöä, muutetaan väri siniseksi. Valitaan levy. Meillä on tuo sininen kirjasto täällä. Noin. Nyt meillä on siinä sininen levy. Avataanpa elementtikuva. Näkymässä muutetaan 3D-osan näkyvyys. Ja lisäksi otetaan piirtotavaksi varjostus ja rautalanka. Nyt meillä on värit täällä kuvassa. Kurkataanpa sisälevyn ominaisuuksia. Siellä meillä on 3D-näkymät. Ei me tarvita labeleitä tässä tapauksessa. Saadaan varjostus näkyviin. Täällä meillä näkyy väritettynä, pistetään vähän pienemmäksi tuota kokoa. Noin. Tällä tavalla voit hyödyntää 3D-värejä elementtikuvissa, jos näet ne hyödylliseksi. Nyt on myös mahdollista poistaa elementtikuva. Valitse dokumenttiselaimesta haluamasi kuvan. Ja hiiren oikean puolelta poista. Jos siihen on tarvetta. Nyt oletusympäristöstä löytyy arkit kirjastoituna. Kurkataanpa selainta. Täällä on vain yksi arkki. Arkin kohdalla tuo arkkikirjastosta toiminto. Avautuu selain, josta löydät oletuksena olevat arkit. Lisätäänpä tässä kakkoskerroksen pohjakuva-arkki. Laitetaan uudis ja täytetään tiedot, jonka jälkeen meillä on pohjakuva-arkki valmiina. Eli näin. Sinun ei tarvitse välttämättä kuin tehdä niistä, mitkä ovat sinun kohteessasi oleellisia. Voit myös nyt poistaa arkin dokumenttiselaimesta hiiren oikealla näppäimellä. Päivitetäänpä tuo vielä, että nähdään, että se toimii. Sinnehän ne tuli. Tässä muutamia otteita uusista ominaisuuksista. Tarkemmin uusia ominaisuuksia löydät täältä kysymysmerkin takaa, mitä uutta tässä versiossa. Seuraavaksi me sitten hiukan kurkataan lyhyesti, mikä on Vertex Sync. Ja tuolta löytyy lisää tietoa sitten tuosta Syncistä meidän verkkosivuilta. Tämä on tuonne pilvipalvelu. Mä nyt tästä laitan lyhyen videon pyörimään. Mikä me katsotaan sen videon avulla, että mitä se tarkoittaa.
In construction projects, files circulate among different teams and platforms, making collaboration challenging. The difficulty of finding the latest 3D models, drawings, or documents impacts our clients' bottom line. This is why we developed Vertex Sync. Vertex Sync is designed to be the brain of your construction project. Vertex Sync is a cloud-based project collaboration and documentation platform for professionals. Now you can put all your valuable project data into one secure place. In Vertex Sync, you choose who can access and upload not only 3D models and documents, but all critical project files without fear of ever losing them. Vertex Sync allows you to easily find and organize files, manage access, and share information. Vertex Sync is everything you need to view, share, stay up to date, and collaborate on projects in one place. You can connect with your team using Vertex Sync immediately. Find out more on our website. No niin, siinä oli lyhyt esitys Vertex Syncistä. Tuosta tulemme kertomaan tuossa kevään aikana lisää ja tosiaankin me julkaisemme sen nyt keväällä huhtikuussa. Teiltä on tullut muutamia kysymyksiä. Lisääkin saa tulla. Hyvin ehditään. Ensinnäkin täällä on tämmöinen kysymys kuin siirtyykö IFC-ikkunan varustelutiedot, vaikkapa turvalasi tai varatie. Minun käsittääkseni siirtyy siellä IFC-ominaisuusjoukossa, voidaan määrittää myös nämä varustelutiedot ja ne tietääkseni kyllä pitäisi siirtyä sieltä sitten siihen IFC-ominaisuusjoukkoihin. Onko Kimmo näin? Jos ei tuossa niin kuin oletuksissa ole, niin sen voi asiakaskohtaisesti kyllä määrittää niin omiin ominaisuusjoukkoihin. Sitten täällä on tällainen kysymys, kuin että pystyykö IFC-mallin istuttamaan taustavalokuvaa, joka on otettu esimerkiksi rakennuspaikalta. Tästä näkisi, miltä rakennus näyttää tontilla. Nyt kun me luetaan tuo IFC-malli, niin mehän luetaan se siihen Vertex-malliin. Ja siellä on joitakin työkaluja siellä meidän visualisointioptiossa, jossa on niin kuin valokuva voi ottaa niin kuin taustakuvaksi. Sillä tavalla pystyy kyllä sen asian hoitamaan. Toinen tapa sitten on viedä se showroomiin ja showroomiin. Muista, onko siellä Petri taustakuvamahdollisuutta, muistaksä? Ei ole tällä hetkellä. Joo. Mutta ne on kyllä, voi sanoa, että ne PD:nkin työkalut, niin on, siis siellä on työkalut jonkunlaiset siihen, mutta on vähän rajoitetut. Sitten täällä oli kysymys, että oliko asennusjärjestystieto mukana kollitiedoissa. Kimmo varmaan voi vastata tähän kysymykseen. Ei tällä hetkellä tässä versiossa 1.0, että tulevana vuonna tullaan tätä jatkokehittämään ja asennusjärjestys on yksi, mikä otetaan huomioon, että oikeastaan yksi konsti siihen on se, että asennusjärjestyksessä tekee niin, että numeroi elementtejä tyyliin U1, U2, U3 ja käyttää kollituksessa tavallaan sitä ideaa, mikä meille olemassa olevassa elementtinumeroinnin muutoksessa on olemassa.
ei ole muuta tällä hetkellä tukea. Jatkokehitetään. Joo, ja tosiaan tuota siitä löytyy, ja kohta on varmaan videoikin sillä, mutta tuolla KP-sivustolla löytyy mitä uutta osio, ja siellä on kerrottuna, mitä tähän uuteen versioon on tulossa. Jakelu alkaa ihan tässä muutaman päivän sisällä 2.2. Ja tuosta synkistä tosiaan voit lukea lisää tuolta verkkosivulta vertec.fi kautta pd kautta synk. Ja me kyllä tullaan tästä synkin osalta sitten myöskin järjestämään erikseen vielä informaatiota, webinaareja ja ehkä yksi tai useampi. Laitetaan niistä tulemaan viestiä, kun tuota päivät on tiedossa. Pistin siihen tuota palautekyselyn, kun tämä webinaari loppuun, että mistä haluaisit näistä aiheista erityisesti niitä webinaareja, niin vastatkaa ihmeessä niihin, niin saadaan tietoa, että mitkä on ne pääaiheet, mistä ne webinaarit me pidettäisiin teille. Joo, me suunnitellaan myös sitten näitä webinaarisarjaa näistä uusista ominaisuuksista, niin tuo on hyvä tieto sitten, mistä erityisesti haluatte lisää tietoa. Nyt teille lisää kysymyksiä, niin tämä tulee kyllä, tämä webinaari, niin tuonne meidän kanaville jakoon, niin te saatte sen sieltä sitten aikanaan. Ja kiitoksia osallistumisesta ja oikein hyvää päivän jatkoa teille. Kiitoksia. Kiitoksia. Nähdään. No, moi moi. Nähdään.